No niin, terve kaikki YouTube-katsojat. Moi, meikäläisen nimi on Jonttu Loksi ja tervetuloa uuden video pari tää. Video aiheena on Jonnun vlogiputki 6/200 sulkuihin täy 6. Joo, ajatellaan. 6 päivää olla jo tehty tätä kaikkea ihanaa. En mä tiedä kaikkea ihanaa, mutta kumminkin. Joo. Mä olen päättänyt, että mä annan jonneiden jauhaa ihan vapaasti tuolla. Mä en enää vastaa, ei. Ei missään nimessä. Minä en jaksa vastata, en reagoida. Nyt on Jonnu muuttunut uudesta naisessa mieheksi. Minä en vastaa enää vihakommentteihin. Ja jos Jonnet ei sitä hyväksy, sit mä en voi sille mitään. Jos ei hyväksy, niin sit ei hyväksy. Näin on. Mä en voi sinne mitään, jos tulee kysymys, että itse sä vastaa aina. No, se on oma vika, kun ei ole sillä paikalla, kun mä kerron. Niin. Se on oma vika, jos ei ole tietoinen siinä asiasta. Kannattais olla tietoinen, niin ei sit tarvii kysyä. Joo. Mutta jonnet on jonneja. Näin on. Huomenna aamulla ei välttämättä tuu TikTok-live. Huomenna ehkä voi ehkä tulla vlogi. Ei tuukka vlogi, vaan vlogi-live. Joo. Näin on. Mulla ei ole mitään syytä. Mä en siinä mennä mitään, jos kiusaajat ei hyväksy sellaisena kuin mä oon. Et, niin. Näin on. Se on mulle se sama mitä. Joo, hitaan. Kumminkin se ei pidä paikkansa, tai mitä jonnet levittää minusta, niin se ei kumminkaan pidä paikkansa. Et,
What's your Hei! Minä lopettelen. On kiire pelaamaan Käppiksen kanssa, se on moro. Aurinko käskee teitä pelaamaan minun kanavani nimeltä Jonttu Loks.